Niinpä hei, eli tosiaan Annika Pulkkinen ja yksinyrittäjä Sivutaikuri Oy:ssä. Mun asiakaskunta on tyypillisesti mun kaltaisia yksinyrittäjiä, eli hyvin pienen budjetin kanssa liikkeellä olevia. Ja sitä myöten teen sitten aika sellaista monipuolista työtä heille. Yksinyrittäjien osaamisen ja käytettävissä olevan ajan rajat tulee aika usein sitten kuitenkin vastaan. Eli sitten voi jäädä näitä erilaisia projekteja tekemättä tai ne jää vähän puolitiehen. Ja sen takia mä itse sitten olen alkanut verkostoitumaan. Isommissa yrityksissä monesti on niin kuin tekijä joka jutulle, mutta yksinyrittäjän pitää sitten luovia vähän kaikessa itse. Eli sen takia sitten on hyvä etsiä niitä kumppaneita siihen kaveriksi. Tuossa mun puheen esittelyssä mainittiin työpajaa sun muuta, mutta ne nyt jää pois tästä, koska on sen verran lyhyt tämä mun slotti, mutta katsotaan tätä verkostoitumispuolta kuitenkin. Eli miksi sitten kannattaa niitä yhteistyökumppaneita lähteä etsimään ja tehdä yhdessä? Eli kaikki ajatus lähtee oikeastaan siitä, että pidätkö sitä toista alalla toimivaa tyyppiä sun kilpailijana vai kollegana. Eli ahistaako se, mitä se toinen tekee tai jättää tekemättä? Vai ajatteletko, että tuossa voisi olla jopa niin kuin tähän mun omaan yritystoimintaan jotain vahvuuksia tai tapoja kehittää? Ja kun sitä omaa ajatusmallia lähtee vähän kääntämään enemmän sinne kollegan suuntaan, niin tapahtuu kyllä ihmeitä. Eli silloin pystyy aina sitten saamaan parempaa aikaiseksi ihan koko alan suhteen. Yksinyrittäjänä työkavereiden kanssa on aika tylsä jutella. Toki saa niitä vastauksia, mitä haluaa, mutta kuitenkin aika yksipuolista. Eli aina kun useampi yrittäjä menee yhteen, niin siellä sitten osaaminen ja kokemus lisääntyy. Ja niitä uusia näkökulmia löytyy sinne omaankin tekemiseen. Eli monesti sitä jumiutuu johonkin tiettyyn juttuun, mutta asioita voi tehdä myös sitten toisella tavalla. Yhdessä tekemällä päästään yritystoiminnan kannalta pienempiin kuluihin. Eli kun on monta tekijää, jotka kaikki keskittyy omiin vahvuuksiinsa. Yksi tekee myyntiä, kontaktoi asiakkaan, laskuttaa. Toinen tekee sitä niin kuin varsinaista työtä siellä mahdollisesti rakentamisen kanssa. Niin silloin molempien ei tarvitse tehdä kaikkea. Molempien ei tarvitse opetella niitä kaikkia asioita, vaan voidaan tosiaan käyttää niitä omia vahvuuksia sitten hyödyksi. Ja sitä kautta sitten päästään pienempiin kuluihin. Yhdessä menestytään helpommin, saadaan projektit maaliin tehokkaasti. Ei tarvi sitten jättää niitä kesken. Ja voidaan ottaa vastaan monipuolisempia projekteja. Eli aina saadaan sitten taas sitä volyymia sinne myyntiin paremmin. Todella usein on niin myös, että yhteistyötilanteissa ei olekaan sitten niin, että että kaikki osapuolet hyötyy rahallisesti, eli että jokainen voi laskuttaa jostain tietystä asiasta. Mutta kokemus on kyllä osoittanut, että jossain vaiheessa ne kantaa kyllä hedelmää. Eli aina kannattaa sitä kuitenkin pitää verkostosta hyvää huolta. Ja tyytyväiset asiakkaathan meillä on kaikilla se, mitä me tavoitellaan. Eli yhdessä sitä asiakasta on helpompi palvella, saada ne tyytyväiset asiakkaat, jolloin sitten taas saadaan seuraava projekti. Eli aina kannattaa vähän punnita, että onko joku juttu semmoinen, minkä kanssa kannattaa menettää hermonsa ja yöunensa, vai kannattaisiko se sitten kysästä joltain kaverilta apua. Esimerkiksi nyt vaikka tämän mun puheen aiheeseen, mä sain idean näistä loistavien koulutuksesta ja sain myös sitten käyttöön heidän näitä dioja, eli sitä kautta sain taas tätä yhteistyötä käyttöön, ja kiitos vaan Jenni ja Tuire siitä, että näitä löytyi. Mulla itsellä on oikeastaan kaksi semmoista kysymystä, joita asiakkailta tulee, missä mä niin kuin automaattisesti sanon, että ei onnistu multa, mutta mulla on tyyppi, joka sitten hoitaa. Eli nämä on semmoisia asioita, missä mä en luota siihen omaan osaamiseen, eikä hirveästi oikeastaan edes kannata, enkä jaksa ruveta opiskelemaan. Se ei tunnu tärkeältä mulle. Ensimmäinen kysymys on, että mun sivut on hakkeroitu. Voitko auttaa? Puhdistatko? Eli silloin mä ohjaan mun asiakkaat Petrin luokse. Petri hoitaa homman nopeasti ja mun asiakaskunnalle sopivalla hinnalla. Eli se on niin kuin hyväksi havaittu yhteistyö siellä. Ja tämmöisessä yhteistyöstä sitten
asiakas saa sen ongelmansa hoidettua. Hänen ei tarvitse etsiä sille tekijää paikasta, mistä hän ei tiedä, mistä etsisi. Petri saa laskutettavaa työtä ilman, että hän käyttää myyntiin aikaa. Ja mulla on tyytyväinen asiakas, joka tietää tulla jatkossakin sitten mun luokse, kun tietää, että hommat laitetaan toimimaan. Sitten toinen kysymys on, että autatko Facebookin tai Googlen mainonnan kanssa? Mulle aivan henkimaailman hommaa. Mä en lähde niin kuin edes yrittämään sitä puolta. Eli mä annan sen sitten Virpille. Virpi on osoittautunut hyväksi tekijäksi ja taas hinnoittelu sopii mun asiakkaille. Ja sinne sitten Virpin luo kun ohjaa, niin asiakas saa helposti sen ammattitaitoisen tekijän. Etenkin tällä alalla niitä hutiostoja tulee helposti. Eli siinä niin kuin jättää sen kilpailutuksen pois. Virpi saa pitkäaikaisen asiakkaan ja mulla on taas tyytyväinen asiakas. Eli usein sitten käy myös niin, että Virpi suosittelee myös minulle päin asiakkuuksia. Eli tämä on sellainen kaksisuuntainen tie. Sitten mulla on tällaisia enemmän niin kuin frontin puoleen keskittyviä graafisen alan osaajia, jotka tarvii niin sanottua teknistä tukea. Eli kaikki ei ihan onnistu sieltä puolelta, mutta sitten ostavat palvelua. Eli Tea on graafikko, joka tekee muutamat tyylikkäät nettisivut vuodessa, enemmän keskittyy niin kuin printtimedian puoleen. Ja hän tarvitsee mun apua esimerkiksi ihan perusjutuissa, eli valikoiden, headerin, footerin tekemisessä. Asioita, jotka on meille ihan peruskauraa, mutta hän ei taas koe, että sille on niin kuin hänen työssään tarvetta. Hän ostaa sen palvelun multa. Ja hän aina myös laittaa tämän mun palvelun omiin tarjouksiinsa. Eli asiakas tietää, että siellä on alihankintaa käytetään, ei tiedä mun nimeä välttämättä, mutta on niin kuin huomioitu kuitenkin. Ja täällä sitten asiakas saa sen tilaamansa kotisivun helposti. Ja täällä on mielenrauha siitä, että sivut toimii teknisesti ja hän voi keskittyä siihen graafiseen puolen tekemiseen. Ja mä saan helposti laskutettavaa työtä. Mä tykkään siitä, että mun ei tarvitse myydä, mun ei tarvitse keskustella asiakkaan kanssa, että mitä tehdään ja muuta, vaan mä saan vaan tehdä sen työn. Se on kiva. Sitten otetaan vielä Heli. Heli on tehnyt nettisivuja huomattavasti kauemmin kuin minä, ja häneltä onnistuu kyllä headerit ja footerit ihan loistavasti. Mutta hänelläkin on sitten joitain juttuja, mitä hän tykkää ulkoistaa. Eli viime aikoina on ollut esimerkiksi tämmöinen evästeilmoituksen asentaminen. Ja Heli on myynyt tämän paketin 10 asiakkailleen tänä vuonna, ja mä oon sitten hoitanut niin kuin sen teknisen puolen siitä, eli asentanut sen järjestelmän. Ja Heli käyttää aina samaa teemaa, aina samaa rakennetta, ja hänen asiakkaat on tällaisia ei-kaupallisia tahoja, jolloin on aika helppo myydä semmoinen peruspaketti. Eli tässäkin yhteistyössä sitten asiakas saa sen, mitä tilaa. Ja Heli taas saa toimitettua tämän oman myymänsä palvelun asiakkaille hyvinkin helposti. Ja jälleen kerran mulla on sitä laskutettavaa työtä ilman, että mun tarvii myydä. Ja sitten tullaankin taas siihen, että mistä näitä tyyppejä sitten löytää. Hyvin yleinen tapa verkostoitua on nämä somekanavat, eli juurikin monesti mainitut Slack ja WordPress Woofi Facebook-ryhmä. Eli aika usein se on niin, että sitä tulee niinku juteltua, huomaa jonkun tyypin, katsoo, että tämä voisi osata tämän jutun. Ja mä tuolla Facebook-ryhmässä keväällä teinkin tällaisen pienen kyselyyn, toisko kiinnostusta semmoiselle osaajahakemistolle, mistä voisi helpommin hakea, kun tarvitsee jotain johonkin tiettyyn juttuun, niin löytyisi sitten se tietty tyyppi. Ja mä nyt sitten avasin tässä tämmöisen sivuapuhakemiston. Hakemistosana on kuulemma väärin, mutta mikä se sitten on? Osaajapankki. Eli sinne sitten voi kuka tahansa käydä sen oman osaajasivunsa laittamassa, eli ilmoittautua niin kuin alihankintatyöhön, ja sieltä voi sitten myöskin käydä etsimässä, että löytyisikö omalle firmalle sieltä tekijää. Ja tuossa pöydällä on tuommoisia pussukoita, sieltä löytyy alekoodeja, niin niitä voi napsia siitä sitten mukaan. Tässä oli oikeastaan tämä mun osio nyt sitten pikaisesti tästä verkostoitumisesta, eli jos on
kiinnostusta verkostoitua noin yleensäkin, saada kontakteja vähän sen lisää, niin ehdottomasti tulkaa nykäsemään hihasta, niin jutellaan sitten lisää. Close, yeah. I can go. You see?